No, mitä me teemme? Mitä? Enkäpä peittus. Minä mäkin. Ja sitä olla otsia. Minä? Okei, sinä ole. Peittu. Mä pidän en siellä. Nyt joku peitto. Mäkin puhutsa. Pienenässä runnittelee ja minkä. Valmis voi pitää, sit mä tulen. Okei, mä lähden alla. Yay! Whoopee! Leittuut. Katrin! Missä se on? Olla 100 tukkaa. Ketä leittii kaikenlaisia? Min. Okei. Sinä luet saa, kun sen leitti. Mitä? 2, 3. Mitä me nyt teemme? Mä pidän siellä. Mä mahun. Sinä voit sinä pitää. Jaa, mä mahun kyllä peitsemässä. Mä pidän siellä. Sitten mä teille jälleen. Kus minä peitän? Mä tean. Kyllä mä valmis voi mitään. Sit mä tulen. Se on teamatta. Leittuut. Mitäs nyt leittaksä? Niin peittuses. Leittuut. Ai.